Huomenta. Vähän meidät mennä myöhään eilen tuossa juhliessa. Me joskus 8 paikkeilla tultiin takaisin peltoille ja kello on nyt tosiaan 10, eli noin 2 tuntia unta alla. Hieman venää väsyttää, mutta onneksi ei ole se noin suurin piirtein 35 tunnin matka kotia. Palkintojen jaossa meikälle lykättiin tämmönen pysti mukaan, että voitin sen koko street bike parkourin homman, eli ajettiin vähän kyykkypyörillä esterataa, vähän hypittiin hyppyjä ja mentiin semmoista kiikkua pitkin ja ryppäiltiin esilleen. Eero tuli toiseksi samassa kilpailussa ja se sai käsittääkseni uuden kypärän sitä palkinnon. Ton pokaalin lisäksi mulle tuli itselle se 500 € käteistä ja tämmönen kiva taulu. Se on tosiaan viimeinen päivä täällä, niin vähän puretaan autoa tähän ja siivoillaan mestoja. Ettei näytä siltä, kun oltais ollut tällä niinku eläimet. Sähän Santeri kuulostat ihan siltä belgialaiselta. Joo. Ihan samanmoinen. Alkaa näyttääkin jo pikku hiljaa. Ollut niin pitkä reissu. Sunnuntai aamu ja pikku pakkaaminen käynnissä. Mikä on fiilikset tässä? Ei ikinä koti. Ei ikinä koti? Ei ikinä koti. Mitäs mä saan mieltä? Aikamoinen työmaa. On tää kyllä työmaa. Ei, muuta sanottavaa. Sunnuntai aamu ensimmäinen kerta, kun mulla on vähän terve olla. Oho, mulla ei. No en kyllä ole elämänen kunnossa itse. Tälleen 2 tuntia nukkuneena. Mä oon sillä kyllä niinku, mitä 5 päivää me, tai 5. päivä tää nyt on. En tälleen viimeisenä päivänä niin tää flussa alkaa olla jo ohista. Tää työkaluvaunu. Tässä. Tämä. GR8. IKH:lta. Tälleen mekaanikon näkökulmasta. Niin. On meinaa ollut pikkasen priimanen täällä reissussa, kun täällä löytää heti kaikki hylsyt ja lenkit ja kaikki on järjestyksessä paikallaan. Aika paljon ollaan korjattu näin tämän viikonlopun aikana, tai tämän reissun aikana. Valtava kiitos IKH:lle vielä tästä. En tiedä, tällä näytöllä kaikki näyttää melko valkoiselta. Toivottavasti nämä kaikki klipit ei ole ihan pilalla. Sen näkee, että kun siirrellään koneelle. Meillä on hajos toi inverteri, niin nähdään nämä pätkät sitten vasta kotona. How much does it cost? Right now. Germany, we save us the place. Okay, I'll translate that later. Oh, nice. Awesome. Toi kellokin. This thing really have the feeling. Yeah. That's fucked up. Can you sell it to us right now? Horsepower, 80 horsepower. 80 horsepower. Oh. Yeah. So you really know where the backrests are when you put the throttle on. On from the pomaga. No niin, käytiin haukkaamassa kebabit tossa äsken ja lähdetään pikkuhiljaa valumaan kohti Tallinnaa. Meillä 38 tunnin päästä lähtee laiva siellä. Tosiaan tälleen yötä vasten ei tule ihan hirveästi kuvailtua, kun ei paljon näe mitään. Mutta ylitettiin tuossa Puolan raja varmaan 3 tuntia sitten. Käytiin Saksassa paikallisessa jossain 247 kaupassa hakee 10 litroja energiajuomaa, että päästään perille asti. Tässä ollaan tosiaan oltu liikkeellä nyt jonkun 11 tuntia. Ja vehittäin sen arviolta, että matka-aikaa meillä on ehkä joku parikymmentä tuntia vielä jäljellä suurin piirtein. Ei olla hirveästi pysähdelty, pari kuusitaukoa ja yksi Mäkkärin reissu. Vähän näyttää siltä, että todennäköisesti ollaan tankkaamaan menossa. Tosiaan meillä on tommonen ekstra pitkä sprinteri ja peräkärry. Sitten vielä tää täyspitkä crafteri ja peräkärry kans. 8 henkeä ja 16 mopoa kyydissä. Näköjään saavuttiin jonkun huoltoasuman pihaa. Ei mitään hajua, että paljonko noi maksaa noi polttoaineet täällä, kun on tolleen sloteina merkittynä. Eiköhän sitä rahalla selviä. Tuon verran maksaa polttoaine. Tuleeko sieltä mitään? Ei tule. Täytyy varmaan käydä tiskillä pyytämässä. Eli mikä se on?
on tuo jalka ihan hitusen hellänä. Pikkusen tuli palovammaa, kun kaaduin tuolla pikkumapolla. Tai pakkoputken väliin sitten. Tankit täyteen ja pieni välisiivous ja kaapan kautta taas mennä. Siellä on 4:30 aamulla, rupeaa pikkuhiljaa aurinko nousemaan ja valostumaan. Sumua pikkuhiljaa siellä täällä. Ollaan ajettu noin 12 tuntia, eli ollaan varmaan suurin piirtein Puolan puolessa välissä. Täällä ihan komeata maisemaa ja sumua pellolla. Tosiaan vuorokausirytmi on aivan päällä, kun on ollut ajamassa se 4 päivää. Ja koko reissun pituus ollut tähän asti 7 päivää. Ollaan vähän väliä nukuttu autossa, 1,5 tuntia, 2 tuntia, vähän mitä sattuu. Sama sitten tuon paikan päällä 5 juonnin jälkeen. Itsekin viime yönä nukuin sen 2 tuntia ja tuossa automatkalla on nukunut sen 2,5 tuntia. Nyt on taas kello 4:30 aamulla. Ja ei tiedä koska pääsee nukkuun seuraavan kerran. On tää ollut aika raskas reissu, mutta ihan joka hetki on ollut sen arvoinen, että on kannattanut lähteä. Tässä yhteensä varmaan joku, mitähän mä heittäisin, tulee joku 70-80 tuntia autossa istumista. 40 kilometriä varmaan kaikki. Niin ylikin. Ja konstalle vielä aika paljon enemmän. Mutta joo, mopoilla on ajettu kyllä enemmän kuin tarpeeksi. Niin kuin, oliko ensimmäisen vai toisen päivän jälkeen jo silleen, että niin kuin, ei pystynyt enää mitään tangossa kiinni, kun sattui käsiin sen perään kovasti. Mutta joo, kumi on palannut ja on ollut kivaa. Sain vähän vielä jotain kotiin tulemista, kun voitin sen kyykkypyörän parkourikisa. Oli semmoinen esterata, missä oli vähän jotain driftausta ja pieniä hyppyjä ja semmoinen kiikku, minkä läpi piti vetää ja endohommaa ja silleen. Vähän tuli kyllä yllätyksenä voitto. Tosin sitten kun pääsin sinne lavalle ja kysyin, että niinku, mikä voitto tai niinku, minkä kilpailun voitto ja niinku sijoitus ja tälleen, yllätyin vähän ja hyppäsin sitten sinne ykköspallille ja kaadoin saman tien siitä kaljapullosta Crocsiin vähän tavaraa ja join sitten Crocsista ne kaljat siinä. Niin se tuuletus jotenkin tehdä mieleenpainuvasti. Varmaan jotain eeppistä käynnissä, kun poistetaan kamera kädessä pihalla. Vai haluatko se vaan sprinteristä hienon kuva? Kato. Upea maisema täällä taustalla, tommonen kirkko ja sille. Taukes sivuovi. Tää tapahtuu Eero Kusalle. Muu. Mä sanon uudestaan. Kiitos. Sinä Petri päähän niin häikäs. On muuten ihan viimeisen päällä sitten Stunt Riding Life lasit. Viettä. Kapeita reittiä. Tässä tämmönen pikku tilanne kohtaus. Käytetään huoltoasemalla. Mä ajattelin, että mä tarvitsen kameraa mukaan, ettei siellä mitään kummallista tapahdu. Mutta ensimmäisenä kun mennään sisälle, niin mä otan nappaa ison kahvikupin käteen ja laitan sen koneeseen ja painaa sen nappulaa. Ensinnäkin iso kuppi, siis paino pienen kahvin. Ja sitten se kaikki kahvi alkaa lorisee siihen kupin viereen. Että se niinku, hyvä. Meni ihan putkeen se homma. Sitten jatkettiin siihen tilaamaan vähän hotdogia. Piti ottaa niinku ihan niin perinteinen hotdogi kuin voi olla. Se oli puoleksi hotdog ja standard. Ei onnistunut. Ei sitten millään. Se oli pikkusen kypsä se kassaneiti siinä meihin. Toisaalta kyllä minäkin olisin, jos 6:30 maanantai-aamuna tulisi saman tien joku perseilleen siihen, joka ei puhu samaa kieltä edes.
vaikka kuinka yrittää selittää. Mutta saatiin hotdogit. Ei todellakaan tullut niillä perinteisillä makkaroilla. En tiedä oliko oikein kastike, mutta kyllä ne nyt alas meni. Mikä se on masan fiilis tästä? Onko yhtään niinku väsymyksellä osuutta? Ei oo. Väsymyksellä ei mitään asiaa tähän. Okei. Se myyjällä oli vaan huono päivä ja meissä ei ollut mitään pikkua. Nyt jäskettää. On superalkon kylttejä. Jatkaako pojat matkaa? Oho. Oho. Vähän yllätyin kyllä. Siinä se ois, mutta... Kunen viina maistu. Pojille viina maistu. Ei vaan, en mä tiedä onko se auki vielä. Kello on siis 8.20. Taas jaksaa ajaa. Joo. Virkeä kuin peippa. Joo. Huomenta. Mikä maa, mikä valuutta? Heräilin tässä juuri parin tunnin päikkäreitä ja käytiin syömässä tuolla Helsingin puolella. Päästiin Latviaan justiin. Sitten koitin tuo apteekissa selittää, että tarvitsin rasvalappua tuohon haavaan. Oli vähän haaste, että ei oikein meinannut yhteistä kieltä löytyä, mutta pikkuhiljaa sieltä ne tuotteet sitten yksitellen tuli siihen esille tiskin takaa. Nyt pääsee vähän paikkailemaan. Kävin hakemaan kaupasta paketin mustikoita, sillä meni muut mäti vähän mättö. Mitäs Maso söit? Mega hampurilaisateriaa. Oliko hyvä? Motivaatio hese. Asiaks saa ajaa muutaman tunnin. Syödä uudelleen. Kyllä. Mitäs pojat söi? Mega-hamppari. En mä tiedä, mä osoitin siihen taulus jotain. Joku pekoni juttu se oli. Okei. Mä olin ihan niin kuulevina, niin tupla pekoni. Ai sul? Jaa. Ei oikein lähtenyt ihan tuo. Ei oikein lähtenyt. Mut se ei kyllä oikein lähe missään maassa, ne Hesen pekonin happari. Niin, ja mä tarkoitin enemmän, että ei oikein lähtenyt tuo englannin puhuminen olotilassa. Joo. Osoite vaan taulussa näin ensimmäisenä. Niin, nollat taulussa. Niin. Ja nyt vähän namia välissä. Niin. Mitäs, meillä on seuraava pysähdys varmaan tuo superalkossa. Meinaatteko tuoda paljon tuliaisia? Pari laatikkoa. Ei uskalla ostaa, tulee muuta tisoteltua kotanne, kun mä en osta varmaan ehkä yhden. Alkoholismin ensiaskeleena. Niin. Meinaako mä saa ostaa olutta tai lonkeroa tai jotain? En mä paljon, kun mä oon raitismies. Ai sä oot raitismies. Joo, ei mun mielestä ihan siltä näyttänyt tossa eile. Ei pidä paikkaa. Vasala meni aika lujaa. Oli hyvät jatkot. Sehän kun tuolla Liettuan puolella oltiin, niin mulle ei vähän semmonen huono kumma koko maasta. Siellä oli bensapumpuilla aivan väärät hinnat ja tosi töykeitä asiakaspalvelua. Ja ei niinku kielimuuria oli kauheasti. Silleen kuitenkin köyhää ja aika lujoa seutua. Mutta niinku shoutoutti Latvialle. Joka niinku tälleen kun tässä tunnin ollut hereillä, niin mua on tää apteekissa oikeesti yritetty auttaa ja kaupankin tiskillä vielä. Mulla oli ehkä vähän kyseenalaisesti pakattu noita mun tuotteita, että oli kahta eri semmoista pizzasnäkkiä. Ja ne oli eri hintaisia, mä en vaan tiennyt toisen nimeä, niin se teki sitten se myyjä itse jotain ratkaisuja siinä kassalle. Mä en ostettu eikä tarvinnut lähteä palauttaa mihinkään. Ja on vaikuttanut ihan siistiltä paikalta. Puhutaan vähän englantia ja silleen. Mikäs siellä? Oho. Sieltä meni pilkku päälle. Yhden ohi pystyi menemään, mutta ei toisen sitten enää. Lähtekö pojat viinakauppaa? Toista täytyy tulla katsomaan, että pojat ostaa ikkeen kaupassa. Niin, mennäänkö superalkoon vai alkomarkettiin? Joo, mennäänkö pojat lähtee viinakauppaan?
Joo. Olemme nyt saapuneet tänne Latviaanko tää on? Niin, tää taitaa olla. Tässä meillä on tässä vähän valinnanvaraa, että mennäänkö superaalla tuo Vajan alkomarketti. Tää on siis tää suomalaisturistien kaikista eniten suosima kohde täällä näissä maissa. Joo, mä katsoin puolet vähän autoista oli Suomen kilpillä. Mikä täällä kukaan puhukaan. No eikä, virolaiset ehkä. Tää tää meidän kohokohta koko reitti. Mennäänkö Johannes tulla? Onko herralla heikko happi? Olemme saapuneet päämäärään. Äijät lähtee ostoskärryjen kanssa liikkeelle ja toteaa kaljakaupassa, että emme paljon oteta. Parempi kuin vodka. Niin toi on niinku nopein känni taattu tavara. Tää on helpoin känni. Okei. Okay. Haikailet kovasti sellaista. Kato. Onko nyt kaunis? Ai ei. Väärynä. Vittu. Ei voi olla. Tosiaan me käytiin tässä äsken siellä Latvian perinteisimmällä kulttuurikohteella, eli Superalkossa. Oli aikamoinen tungos ja puolethan siellä oli luonnollisesti suomalaisia. Ja oli vieressä toinen marketti, mikä myi kans alkoholia, niin siellä oli pelkästään suomalaisia. Aika niinku stereotyyppistä, mutta näin kävi taas. Oli sen verran miehekkään näköinen semmonen 5 litran tynnyri Budweiseri, että oli pakko napata semmonen mukaan. Mitä pojille tarttu matkaa? Muutama laatikko. Muutama laatikko. Vähän makujuomia. Hiukan makujuomia. Joo, hiukan kirkasta. Vähän vodkaa, please. Vodkaa, please. Mitäs teille tarttu? Timo? Pari laatikkoa kaljaa. Pari laatikkoa lonkeroa ja vähän limppariin. Ja vähän viiniäkin tuli mukaan. Niin, Masa oikein rupas niin kurjastelee ja viinit on kai. Joo, Timon kanssa mennään viinille kohta. Joo, voitte mennä yhdessä syömään juustoa ja romanttisesti jokin rannalle. Kilo Ottermannia. Joo, kilo Ottermannia. Halvinta viiniä alkusta. Joo, ja lentohilloa päällä. Vaikka jotain ekstra. Juuri ylitettiin Viron raja silleen vähän huomaamatta. Huomasin vaan mapsista, että täällä ollaan. Ja suuntana on Tallinna. Käydään nyt varmaan joku paikallinen sauna. Ja siellä mennään pikkuhin kylpemään. Täällä huomaan. Haluatko oikein olla video, kun mä saan heti logit heräs, kun mulla rupesi käsi vähän hapuilemaan tonne kaljalaatikon suuntaan. Ei, on kolme niin maistaa, kun tää on tämmönen spesiaali. Tässä päällä tämmönen. Tuo hieno premium folio. Niin. Ihan tommonen joku kuvakin. Mitä siinä kuvassa on? Käpyjä. Käpyjä? Joo, on upeeta. Täytyy ottaa sitten makutestivideot. Niin, täytyy ottaa jonkun. Tää on ongelma. Mut jos ottaa vaan semmosen ihan kevyen. Aika kevyen lakusta. Onko? Aika kevyen lakusta. Pehmeä tää. Tosiaan alunperinhän oli tarkoitus editoida tällä reissulla, mutta meidän inverteri meni hajalle, niin ei saa läppäriä ladattua millään. Että on varmaan vaan pakko keskittyä olennaiseen. Todennäköisemmin ymmärretään Masan englantia. Tereillä. Vähän haluttiin ajaa ympyrää. Tapa Masan kaisa. Joo. Tosin nyt on niin monta kaisaa pidättää. Nähdä. Joo. Masan kaisa. Ja suoraan. Joo. Ota. Hieno.
Mitäs Antoni, kuinka monta ajotuntia on nyt putkeen? Aamu 7:00. Tässä nyt on. 8:30 illalla. Joo. Kyllähän sinä tunteja on. Niin pitäis tähän Puolasta Tallinnaan. Niin Puolasta Tallinnaan on tajunnut nyt yhdeltä istumalta melkein. Joo. Onks siistiä? Ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Ja rahti on raaka. Kyllä, rahti on jumalattoman raaka. Kyllä. Pelkkä puistokävely. Nyt kun ei kerran aamiesbuffetti on auki, niin pitäisikö teidän sen sijaan hakata kaikki rahat näihin pelikoneisiin? Petty täysin. Ja mitä haluaisit aamupalaksi? Tippuripiiri. Joo, lähdetään hakemaan. Siellä on munakokkeleja ja pekonia. Äijät ottamassa vähän lepiä täällä penkillä. Mikä on fiilis niinku aamu 6:00 8 päivän jälkeen? Nyt alkaa. Nyt alkaa kyllä riittää pikkuhiljaa. Joo. Takas nukkumaan. Ja eiks me vähän puhuttu, että jatketaan ränniä? Joo joo. Joo, pieni lepuränni aamusta. Niin aamusta joo. Mä en kyllä ehkä pääse yli tuossa paidasta. Tää on upea. Ja on kyllä tää mäki. Ai että. Mitäs Timolle kuuluu niin 6:00 aamulla? Mä oon aamu. Oot aamu ihminen. Okei, okay. Oliks hyvää ruokaa? No ei kehuttavaa. Ei kehuttavaa. Mitäs kaikkea sun lautasella oli? Perunaa, pekoni ja munakasta. Ja leipää. Nami nami. Antoni fiilikset. Ihan jees, väsittää jo paljon. En ookaan saavuihin yhtään. Sulla oli kans tommonen pienimuotoinen yhtäjaksoinen ajo. Joo. Tänne asti. Ihan liikaa. Mitä, oliko se 13 tuntia vai? Varmaan jotain sen 14,5. Ai 14,5 tuntia. Okei. Okay. Ei tunnu missään. Ei tule juuri mitään. Joo. Rahti on raaka. Sanoitko sä uudestaan syyn tälle sun pelikonepelaamiselle? Sen takia, että mä saan hyvää olla oma tunnelmaa, että saa valkoisella sohvaa. On kyllä aika luksus. Ai siellä on kiskot oikein. Ilman kautta. Kunnon löhe. Shut up and take my money. Jos tää kosketusta yhtä. Miten sä pelataan? Tää on kyllä huono. Miten me pääsemme? Joo, ei niinku kovin tuottosa laite. Ei oo kyllä, jos ei rahan kela vaan. Voitit 4 euroa. Noni, no. Sen sai varmaan tuossa laitteessa vaihtua sitten rahaksi. Siis miten tää niinku loppu heti? Otiks mä ne ulos? Varmaan. Oi. Mut sen voi tunkea takas tonne sisälle. Tänne? Niin. Mä en nyt ymmärtänyt, miten tuossa noin pääsi käymään. Euron paukku ei saada. Tää ei kyllä halua rahaa, vaikka kuinka yrittää. Katsotko kuinka oikea tuo? Raha. Mitä? Hei, ei juma jätkä. Rahan tulo ei vaan lopu. Se oli tässä. Joo, mä saan tarjoa kaiken kotimatkalla. Miten mä saan nyt nää ulos? Niinpä, että nyt on ongelma, että rahoja ei saa pihalle. En tiedä. Mä luulen, että sun pitää pelata se 2 euroa. Onpa niin. Saat vaan seteleitä. Jos ei voita tasa... Nyt on 2 euroa, ei voi pelata tässä. 5 euroa minimi. Mitäs? Mä oon onnellinen mies, kun mä voin. Mitäs Santerin pelaaminen? Oh, 10 euroa. Mä pistin tohon jo 5 euroa, mutta se söi se. Ai se söi sun 5 euroa? Se söi mun 5 euroa, kun mä täytyy voittaa. Aa. Mut kerkiks sä pelaa ne 5 euroa vai söikö sen muuten vaan ne? Ei mä päässy edes pelaamaan. Ahaa, eli se vaan otti sun rahat ja... Ei. Joo, se kuulostaa ihan hyvältä, että ensin se ei ottanut vastaan rahoja ja... Eikö se oli eri kone? Ai, no kuitenkin, söi sun rahat ja... Sit sä vaan laitat lisää rahaa eri koneeseen. Ei. Täällä on oikein kisakatsamo käynnissä. Miltä Timo näyttää toi Santerin pelaaminen? Pitääkö meidän huolestua aiheesta? Pitää. Mitäs Santeri, paljonko meni laitteeseen rahaa?
tuhansia euroja. Tuhansia euroja ja kaikki meni. Ensi vuonna, jos me mennään suoraan Saksaan lautalle, niin tarvitaan sponsorirahaa ainakin puolet enemmän, kun 30 tuntia täytyy pelaa pelikoneet sitten. Niin kumpaankin suuntaan. Niin. 60 tuntia hakataan näitä koneita. Niin. Joo. Siihen voi pari lanttia upota. Joo, se on. No on se varmaan sen arvosta. Kyllä. On, tää on vähän kallis harrastus. On joo, mutta mä uskon ainakin ihan täysin, että nämä on ihan hyväntekeväisyysjärjestöjä, ettei nää halua meidän rahoja viedä. Että ne... jos ne jää jostain syystä voitolle, niin ne menee sitten kaikki hyväntekeväisyyteen. Niin menee. Ei ne niinku haluu viedä meidän rahoja. Et se on niinku... Ja kuitenkin tää rahat menee hyvään tarkoitukseen, niin tästä tulee itsellekin hyvä mieli, kun hävii rahaa. Aika. Nyt päästiin autosta. Niin. Joo. Nyt päästiin autolla laivasta pois. Enää olisi niinku yksi tulli selvittävänä. Kertaakaan ei ole vielä pysäytetty tähän mennessä, niin vielä kokeillaan kyllä. Nyt. Jos saatais vielä vähän ongelmia tähän kohtaan. Kieltämättä vähän jännitti noin monta rajaylitystä, kun oli tosiaan 16 pyörää mukana ja yli puolet oli kilvettömiä. Niillä on mitään papereita, niin olisi voinut tulla vähän hankaluuksia selvitellä jossain Puolassa, että kenen vehkeitä nää oikein on. Ja muutenkin pakata noin kaikki uudestaan ja purkaa, niin olisi ollut ihan älytön homma, jos mennyt kaikki aikataulut ihan päin helvettiin. Noniin, nyt ollaan jännän äärellä tässä. Tullivirkailijoita olisi kauheat määrät ja muutama auto on vedetty jo sivuun. Kyllä mä sanoisin, että me pojat selvittiin tullista läpi. Kaikista tulleista. Okei, okay, mitä helvettiä. Kattokaa mikä tuolla on. Oho, aika kaunis. On kyllä hienoa taidetta kerrassaan. Eikö niin, tää on muuten eri satama, mistä mä lähdin. Me oltiin täällä, mutta te ette ollut täällä. Niin te olitte täällä satamassa käymässä. Ei nähty tätä. Ei. Kas kummaa. Mä en kyllä ikinä haluut asua täällä. Lohdista aina täällä. Edes kauhean lähellä. Ja niin kahden tunnin matka vähintään pitää olla Helsinkiin. Niin. Se voi asua. Ei voi asua. Ei millään. Ei. Täällä on kallista ja paskaa. Kallista ja paskaa ja kaikki on ihan perseesti. Kaikki vituttaa ja... Oho. Saatana. Siinä oikein retkimieltä. Matkailu avartaa. Tosiaan eilen illalla ei oikein ollut kameraa mukana, kun oli vähän pimeätä ja silleen, mutta... Käytiin pihviravintolassa syömässä ja sitten sen jälkeen vetämässä kunnon boildouttia noilla sähköpotkulaudoilla. Saatoin vetää nurin sillä. Masekin saattoi pari kertaa vetää nurin sillä. Ehkä. Ja mentiin vähän mettäpätkiä ja katteltiin ympäri kaupunkia menoja kunnostuun treidit. Nyt ollaan päässyt tänne Helsinkiin. Vielä olisi semmonen varmaan kolmisen tuntia tuonne kotioppäin. Joku yhden pysähdyksen taktiikalla. Sitten pitäisi purkaa kaikki nämä autot. On pikkusen meidän tavaraa. 8 kuskia, 16 mopoa. Kaikki varikkateltat ja koko viikon reissukamat ja vähän juotavaa kaikille päälle ja silleen. Niin. Kyllä sinä aikaa tulee menemään. Oli paska, mä otin väärän kaista. Otit väärän kaista? Joo, kun ei tää Helsingissä saatanaan saa ajaa. Päästäänkö me ikinä sinne? Päästään. Tänne ihmisen kuuluisi tulla ikinä. Se on valitettavaa, että joutuu kulkemaan tämän Helsingin läpi, että jos haluaa lähteä ulkomaille. Todellakaan niin kuin se on. Ja aina ihan niin kaikkia sillä vittu, mitä teemme. Valitettavasti mulla oli varmaan puolet reissusta tämän yhden kameran asetukset ihan päin helvettiä, niin nämä on ihan käyttökelvotonta tavaraa. On niin valkoista, ettei sitä saa mitään selvää. Täytyy nyt katsoa, että kuinka paljon pätkiä joutuu poistamaan sen takia. Mä nyt eniten on kumminkin tällä kameralla kuvannut ja toivotaan, että saadaan hyvä pätkä tehtyä sitten. On ollut vähän rankkaa, ihan vähän vaan. On ollut pojilla vessi vähän rankkareissu.
ison porskun kaa menee. Ai alkaa. Ei tee meidän lähteä enää pidemmälle ihan muuten vaan. Ei enää jo viikkoa. Tää on semmonen 4000 kilometriä. Niin. Tää meidän matkustuslämpötila on meikäläisen mielestä ihan hyvä. Shortsit jalassa ja T-paidalla ja on ihan sopivan lämmin. Asteikko näyttää 22, vähän reilukin. Mutta pojat täällä takapenkillä on sitä mieltä, että täällä on varmaan 4 astetta. 4 astetta. Täällä on toppatakki ja peitto ja kaikki ja silti on kylmä. Pitkät housut ja huppuja. Tarvitsi takin vielä. Ja silloin kun me ajetaan Timon kanssa, silloin valitetaan, että kuuma. No joo, mä tuon ylähyllyllä hikoilin hitokseen. Varmaan 60 lämmintä. Herää omaa hikeen. Juu. Jaha, poikaset on päässyt Suomen maalle. Joo. Mikä pössis? Mä oon nukkunut nyt hetkinen. Maanantai aamusta tähän tiistai iltapäivään asti. Se on jotain 36 tuntia melkein. Ja oot nukkunut? Niin. Enemmän kuin mä koko reissu. Aa, me nukuttiin sen. Häh? Häh? Et sä mitä? Me oltiin Tallinnassa eilen. Niin, mutta mä olin siinä muutama tunnin välisheräillä, mutta sit mä oon nukkunut niinku periaatteessa kaikki muuta. Et mä nukuin siinä, kun mentiin siihen saakeli lippu tai siihen laivajonoon. Mä nukuin siinä. Sitten mä nukuin sen koko laivamatka. Ja sitten mä heräsin täältä. Mä oon nukkunut käytännössä niinku periaatteessa sit maanantai aamusta asti. Mitäs teille matka meni? No ihan hyvin. Sain onneksi nukkua laivassa, niin jaksaa ajaa kotiin. Oliko näitä sidottu ollenkaan? Ei. Niitä ei ollut pyörät sidottu ollenkaan, ne oli vaan tungettu sinne ja laitettu ove kiinni. Niin, ne oli niin stiffi, kato. Joo, se on ihan hyvä. Minkä sieltä saa pois ensimmäisen? No tämä on nyt tullut. Väkisin on paras. Teillekin tuli muutama tämmönen pienehkö bad dog miehen. Joo. Oliko tuota bad dogia, paikallista energiajuomaa joku yli 30 litraa, jos mä oikein muistan. No, mullakin on 12 litraa. Sullakin on 12 litraa. No niin. Voi enää sieltä vähän tuliasiksi kaverille. Pitäisikö vielä vetää pikku rohkipurissa? Ei, nyt ei tehdä enää mitään. Nyt mennään kotiin ja ollaan viikko hiljaa. On tämäkin kyllä yksi työmaa. Oh. Täällä on otettu tangot irti ja kaikki, että on saatu jotenkin tää häröpallo mahtuu tänne kyytiin. Tosiaan nyt olisi enää 10 kilometriä matkaa kotiin. Mennään sinne vähän porukalla siirtää noita kaikkia videopätkiä läppäriltä toisella. Kuvataan nyt tosta vielä, kun ohitetaan toi toinen auto, kun ei se kulje mihinkään. Sanotaan, että kyllä tää ehkä maailman hitain ohitus on, mutta se teki liikkeen, se ei päästä ohittaa. Hyvä, että kaksi vehittä, mikä kulkee 90, niin vaattaa kilpaa tätä ohituskaistaa. Motorilla kumminkin se saadaan sen rajoitus.